Nyt se on jo täysillä. Joo, ei kun Julia laittaa. Kun Jussi, sä laitat sen väärään, toi on liian pieni tolle. Toi kattila toivottaisi toisen päälle. Kyllä se vesi pitäisi riittää. Ei kun nyt Se menee vähän aikaa. Sitten muistat välillä tuolla kameralla, mikä on tää vaine. Suurus. Ei mikä vittu. Sitten muistat välillä nyt suurus. Jos joku mukavasti sanoo, että tässä on kökkyä, se on väärä. Ei oo, älä anna mua häiriä. Ei. Oi vaikka. Kokit. Vartanen Heikki. Joo, helppo olla. Ei joo. Tää on karaoke. Ei kokit. Eikö tää pitää olla? Halleluja. Halleluja. Se on oikein voi. Miksi ei? Minäkin haluan. Oikein sen arvon. Oiva. Hei, se olisi on niin rajoittunut ravintola punkki, että se ei tiedä sun muuttuu. Muusi puissa soi. Mikä alkaa? Muusi puissa soi. Muusi puissa soi. Mikä alkaa? Perunat ja sosit. My money's gone. She took my money out of my home. Black Widow. Terveydessä häneltä vedestä. Idun pesu. Ei. Ei kun se oli oikea maailma. Nyt on vähän mustampi tuolta. Mutta ei liikaa. Voi olla ihan oikein. Ei ole selkeä kastiketta syödä. Niin. Hei suulossa, kuka puhuu? Ei kun siis oikeesti se oli hyvä. Mun mielestä. Julia. Varo kameraa. Joo. Julia. Niin nyt me laitamme tämän muusin. Tähän ei tullut sitten muita suolamehtiä. Joo, suolaa tarvitsee ja sitten vähän kyseä. Sitten vähän kyseä. Oi vitsi. Meillähän on tässä keitetyt perunat. Sitten lisättiin kuumennettu maitoa ja joo, ja sitten maitosuola. Oi, joo, ja sitten, joo. Ja nyt se onkin sitten valmista. Valmista. Joku ottaisi vielä tuon uudistetun tuon makkaran, niin sitten sekin olisi. Oi. Ei tuliko se? Se saa hetkoa. Joo. Eiköhän me suljeta tämä keittiö tältä. Kyllä. Mä zoomaan tuohon muun. Joo. Hei, se on erittäin hyvä muussia, hyvä kakkeja. Tulee, että oli. Se oli niin vaikea. Hei, anyway. Kirkosat, niin. Ei. Keitit peruna. Mitä sä teet, satana, pelastat PlayStationia? Oliks tää loppupuheenvuoro? Täällä on pelat, No mutta niin. pelat PlayStationia, kun me tehtiin ruokaa, hei Julia. No jokaiselle oli oma tehtävä. Joo. Ja näin tää jatkuu. Olihan